Moikka moi, Vepopi tässä. Haluan tänään näyttää, miten voit tehokkaammin käyttää ChatGPT:tä. ChatGPT:n promptaaminen on yksi juttu, mitä monet ovat jo lähteneet opettelemaan, mutta haluan antaa muutamia vinkkejä, miten saat sitä enemmän irti ja saat parempia tuloksia sillä. Seuraavassa lähdemme käyttämään ChatGPT:tä, sen maksullista versiota käyttäen, jotta promptit ovat hieman nopeampia ja videossa emme joudu odottelemaan niin paljon, mutta tämä toimii pitkälti samalla tavalla myös, jos käytät ilmaista versiota ChatGPT:stä. Lähdetään purkamaan, miten saat tehtyä parempia prompteja. Tässä on minulla auki ChatGPT. Aloitetaan jollain simppelillä. Monet esimerkiksi käyttävät ChatGPT:tä niin, että tänne kirjoitetaan vaan mitä halutaan. Esimerkiksi kirjoita blogikirjoitus tekoälyn käytöstä markkinoinnissa. Tämän jälkeen ChatGPT kirjoittaa minulle tuon kirjoituksen, minkä pyysin, mutta tässä on pari ongelmaa. Yksi iso ongelma tässä on se, että tässä ei ensinnäkään ole minulta minkäännäköistä inputtia. Minä annoin vain aiheen, mutta en mitään muuta. Ja järkevää työskentelymallia käyttääkseni tämä on juuri mitä ei ehkä kannattaisi tehdä. Haluan tehdä mieluummin sellaisen sisällön, mikä kertoo jotain minusta. Miten voisin käyttää ChatGPT:tä paremmin? Kirjoitetaanpas uudenlainen prompti. Tyhjennän tuon chatin ja syötetään uusi. Syötän tänne ensin. Haluan kirjoittaa blogikirjoituksen markkinoinnista tekoälylle. Mutta nyt ennen kuin lähetän sen, kirjoitan tähän, mitä haluaisin tässä kirjoituksessa käsiteltävän. Tehdäkseni tästä selkeän, painan tässä kohtaa Shift-Enteriä. Shift-Enterillä voin tehdä rivivaihdon tähän. Rivivaihto ei sinällä olisi merkityksellinen, mutta itse ainakin kun saan ajatuksia, niin tällä tavalla saan paremmin selvää siitä, mitä olen tänne laittamassa. Syötän tänne muutaman pointin, mitä haluaisin käsitellä. Esimerkiksi, näin. Nyt minulla on tässä siis mitä haluan tehdä ja mitä pointteja haluan siinä käsitellä. Lisään tänne alkuun vielä huomautuksen siitä. Käsittele seuraavat aihealueet. Kun lähetän tämän promptin ChatGPT:lle, saamme huomattavasti henkilökohtaisemman blogikirjoituksen. Jos lähdemme katsomaan, mitä se nyt meille tuottaa, näemme tästä, että saamme tänne alkuun tällaisen esittelykappaleen, sen jälkeen se lähtee käsittelemään 3 pointtia, joista ensimmäinen on räätälöity markkinointi, niin kuin pyysinkin. Toinen on testaaminen, ja 3 on nopea julkaisu useille verkostoille. Tässä tapahtuu myös yksi yleinen ChatGPT-virhe, se lopettaa kirjoittamisen. Tämä on helppo tosin korjata, sanot vain jatka, ja ChatGPT jatkaa siitä, mihin sen teksti katkesi. Tämä on pitempien tekstien kanssa monesti tarpeen. Kas näin, saimme järkevän blogikirjoituksen. Mutta en itse asiassa tykkää tästä aloituksesta. Tässä on seuraava kikka. Kun pyydät ChatGPT tekemään sisältöjä, pyydät niihin muutoksia silloin, kun näet jossain jotain, mistä et tykkää. Esimerkiksi laitan tähän näin, esittelykappale ei ole hyvä, vaihdetaan se uuteen, tee esittelystä hauska. Tämän jälkeen meille kirjoitetaan tämä alku uudestaan. Ja esimerkiksi tässä tämä nyt lähtee esittelemään itseään ihan ChatGPT:nä, mitä en välttämättä julkaisisi tuonne tekstinä. Mutta tämän jälkeen tämä seuraava osa tekstistä on kirjoitettu ainakin huomattavasti pirtsakammin kuin mitä äsken oli. Haluan tämän jälkeen tehdä saman käsittelyn tälle loppuyhteenvedolle. Käsken tänne, tee sama yhteenvedolle. Ja näin saamme tämän saman asian tänne loppukappaletta varten myös. Tosin nyt kun aikaisemmin tässä oli nyt tämmöinen aloitus, mistä en pitänyt, ja en käskenyt sitä olla käyttämättä sitä, joten nyt kun pyysin sille yhteenvedolle samaa käsittelyä, se teki taas sinne sen saman aloituksen. Olisi ollut järkevämpää pyytää sitä ensin kirjoittamaan tämä uudestaan. Mutta itse asiassa pystyn niin tekemään. Esimerkiksi tässä käsken korjataan molemmat aloitus ja yhteenveto vielä uusiksi, pidä hauska teema, mutta älä aloita esittelemällä itsesi ChatGPT:nä. Ja tämän jälkeen se lähtee tuottamaan meille näihin uutta tekstiä. Ja näin. Siinä on meillä uudet tekstit näihin kohtiin kirjoitettuna. Perusasiat, mitä tästä ottaa kiinni, on seuraava. Ensinnäkin, kun tuotat tekstiä ChatGPT:llä, spesifoi millaista sisältöä haluat tuottaa. Tämä tekee 2 isoa asiaa. Tärkein niistä on nyt se, että ChatGPT ei nyt vain satunnaisesti tuota jotain, vaan se nimenomaisesti tuottaa tekstiä sinun pyynnöstäsi. Voit syöttää tänne toki paljon enemmänkin spesifointia, ja esimerkiksi yksi, mitä teen itse paljon, on se, että kun minä haluan jostain aiheesta tällä tavalla luoda tekstiä, minulla on tietysti päässäni ne pääpointit, mitä siinä käsitellä. Annan ne pääpointit ChatGPT:lle, joka voi laajentaa niitä.
Esimerkiksi nyt minun ei tarvinnut selittää, että miten markkinointia räätälöidä tekoälyllä. ChatGPT purki tämän ajatuksen 2 kappaleeseen ja teki niistä kohtuullisen järkevän sisällön. Tässä esimerkissä on luonnollisesti käytetty nyt ChatGPT:n 3.5-mallia. 4-malli olisi luonut tämän vielä fiksummin, mutta se on hieman hitaampi, joten haluan tässä videossa nyt hyödyntää tätä vähän nopeampaa mallia, vaikka se tuottaa hieman huonompia tuloksia. Tässä toinen vihje. ChatGPT muistaa pyynnöt, mitä laitat tänne chattiin, eli jos pyydän sitä kertomaan minulle, mikä on kalan suomujen tarkoitus, se vastaa tähän kysymykseen, ja kun seuraavana kysyn, kerrotko lisää, minun ei välttämättä tarvitse spesifoida mistä, vaan se osaa tietää, että puhumme edelleen suomuista. Mutta tämä on jotain, missä ChatGPT itse asiassa ole aina kauhean hyvä. Huomaankin välillä, että kun pyydän ChatGPT:tä tekemään jotain ja sitten teen lisäkysymyksiä, niissä lisäkysymyksissä se unohtaa, mitä pyysin. Yhtenä esimerkkinä, kun pyydän sitä, että älä käytä lainausmerkkejä, se käyttää niitä lainausmerkkejä silti väkisin. Tämän takia kannattaakin opetella tekemään isoja promptauksia tänne. Eli sen sijaan, että laittaisin tänne vaikka tekstin, että tässä on materiaali, sen jälkeen annan ChatGPT:n miettiä asiaa, sen jälkeen pysyn siltä, että nyt tästä materiaalista teet tämmöinen asia, laitan kaiken yhteen ja samaan promptiin. Esimerkiksi tässä minulla on nyt varsin pitkä prompti. Olen kommentoinut tässä, että haluan tehdä käsikirjoituksen podcastia varten. Puhujia on siinä yksi. Aihe on tekoälyn käyttö podcastien tuotannossa. Podcastin pitäisi olla hauska ja mielenkiintoinen, lisää mukaan huumoria ja vauhdikkuutta. Sitten käsitellään seuraavat vaiheet, missä käyn läpi 3 aihetta, mitä haluan tässä käsiteltävän. Tämä prompti ei nyt ole vielä mahdottoman pitkä, se voisi olla pidempikin, mutta halusin pitää esimerkin vielä inhimillisen mittaisena. Keskeiset pointit ovat se, että kerron tässä kaiken, mitä haluan sen huomioitavan. Haluan tehdä käsikirjoituksen, eli en pelkästään kirjoittaa tänne ehkäpä vähän tällaista blogitekstiä, vaan tämä on nimenomaan käsikirjoitus. Spesifoin myös, että puhujia on yksi, jotta se ei lähde keksimään useampaa roolia tänne. Sitten on tietysti aihe. Huomautan tässä myös, minkälainen tunnelma tässä pitäisi olla, eli haluan hauskaa ja mielenkiintoista, joten huumoria ja vauhdikkuutta mukaan. Kun lähdetään katsomaan sitten, millaista tekstiä tämä lähti meille tuottamaan, tämä aloittaa meille keksimällä meille nimen tekoälyn käyttöpodcastien tuotannossa, miten hauskuus ja mielenkiintoisuus saadaan mukaan. Ja sen jälkeen se kirjoittaa meille intron. Tätä introa saattaisi olla hyvä spesifoida ja muuttaa vähän omaan suuntaansa, niin että voit esitellä itsesi, mutta eipä tämä tietysti tässä pysty meidän nimeämme tietämään, koska emme semmoista antaneet. Jos olisin aluksi käskenyt täällä, että podcastin nimi on, minun nimeni on, esittele minut nimellä, olisin saanut nekin tähän totta kai mukaan. Tämän jälkeen tämä on päättänyt purkaa tämän muutamaan jaksoon. Tosin jakso on ehkä tässä väärä nimike. Nämä ovat enemmänkin osia tällaisessa. Eli esimerkiksi näitä voisi vielä laajentaa. Mutta laajentaminen on tietysti jotain, mitä saatamme haluta tehdä. Käsketään sitä vielä jatkamaan, jotta saamme tuon lopun käsikirjoituksen, kun huomaamme, että tämä lopetti kesken. Tämä myös kertoo minulle, mihin kohtiin pitäisi lisätä hauskoja musiikkia, jotta tästä podcastista saataisiin järkevä. Tämän jälkeen, kun teksti alkaa olemaan valmis, voin lisäksi pyytää sitä laajentamaan näitä. Esimerkiksi voisin pyytää, että täällä jakso 1 ja 2 bullettia ovat liian lyhyitä. Voisin käskeä, että kerro lisää tästä ensimmäisestä aiheesta, kerro lisää tästä. Ja sitä varten voisin suoraan ottaa esimerkiksi kopioida tämän tekstin täältä, liittää sen tänne ja sanoa, että laajenna tämä vaikkapa 3 minuutin mittaiseksi segmentiksi. Eli pystyn tällä tavalla ottamaan niitä osia, mitä ChatGPT on minulle tuottanut, ja pyytämään lisää informaatiota. Kas näin. Nyt alkaa podcasti olla valmiina. Lähdetään laajentamaan sitä. Emme tee nyt kaikkia osia tästä, mutta otetaan ensimmäinen osa tästä, kopioin sen leikepöydälle. Annan seuraavana käskyn. Laajenna tätä osaa muutaman minuutin mittaiseksi ja liitän tänne sitten suoraan mukaan sen, mitä osaa halusin laajentaa. Lisään mukaan myös, että lisää mukaan esimerkkejä ja vitsejä ja lähetän tämän ChatGPT:lle. Tämän jälkeen tämä lähtee tosiaan tuottamaan meille tästä lisää informaatiota. Tässä tapauksessa päättää numeroida sen vielä, mutta sillä ei ole väliä. Voimme totta kai kasata tämän sitten vaikkapa Wordissa. Ja tällä tavalla pystymme rakentamaan pidemmän podcastin. Usein ChatGPT tekee juuri tällä tavalla, että kun pyydän sitten tekemään jotain sisältöä, se tekee tällaisen hyvin suppean pääpointit jostakin aiheesta vain, jolloin vaikkapa tämä käsikirjoitusprosessi, mitä se esittelee tässä, eihän tästä nyt oikein vielä saa selvää. Mutta pyytämällä sitä laajentamaan sitä, saammekin täältä tarkemmin jotakin sisältöä ulos.
Tällainen oikeanlainen promptaaminen tuottaa tekoälyn kanssa parempia tuloksia kuin pelkästään se, että pyytäisit, että tee jotain. Tässä pyydän sitä, että tee jotain, ja sitten kerron sille, mitä sen pitää nimenomaisesti tehdä. Tässä muutamia vinkkejä ChatGPT:n parempaan käyttöön. Mikäli hyödynnät näitä, saat todennäköisesti järkevämpää jälkeä ulos ChatGPT:stä, ja mikä tärkeintä, oma äänesi tulee nyt sillä kuuluviin. Yksi ongelma, mikä ChatGPT:n kaltaisissa systeemeissä on, ja mielestäni tämä on aika iso ongelma, on se, että jos sitä vaan pyydetään, että kirjoita jotain, se kirjoittaa jotain, eikä sinulla ole siinä juurikaan panosta. Näin se ihminen, joka käskyttää ChatGPT:tä, ei näy eikä oikeastaan kuulu siinä, minkälaista sisältöä ChatGPT teki. Mutta mikäli toimitkin tällä ehdottamallani tavalla, eli annat sille järkeviä prompteja, missä suoraan kerrot, että nämä ovat ne asiat, mitä pitäisi tehdä, saat ChatGPT:stä enemmän irti. Koska nyt siitä ei tule kone, mikä ajattelee puolestasi, vaan siitä tulee laite, mikä ottaa ajatuksesi ja sen jälkeen laajentaa ne järkevään ja esitettävään muotoon. Ja tämä toimii erityisen hyvin silloin, kun tuotetaan kirjoitettuja materiaaleja, käsikirjoituksia tai oikeastaan mitä tahansa, mitä haluatkaan sillä tuottaa. Samaa voidaan käyttää mihin tahansa muuhun prosessiin, jos vaikkapa pyytäisit, että haluaisin tehdä PowerPoint-dioihin sisällöt, pystyisin tällä tavalla kertoa, että nämä ovat ne pääpointit, mitä haluaisin käsitellä, ja tämä sitten laajentaa ne minulle. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja saat enemmän irti ChatGPT:stä näillä vinkkeillä. Jos oli hyötyä, niin muista tietysti tilata myös kanavani, sillä tavalla opit lisää tekoälystä joka ikinen päivä, samaten muista digitaidoista. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, se auttaa kanavani kasvamaan ja olen joka tykkäyksestä kiitollinen. Me voi kiittää ja kuittaa.